Korjataan ensin ongelma tästä editing ja replace välineestä. Ja sama juttu tässä. Editing, replace. Noin. Sitten muutetaan fonttikoko, eli fonttikoko 12. Ja taas fonttikoko 12. Sitten varataan koko teksti, taulutuksen lisääminen, layout, hyphenation, automaattinen. Sitten tekstin tasaus molemmille puolille, täältä. Ja rivin väli 1,5. Sitten muotoillaan otsikot, eli pidetään Ctrl pohjassa. Ja klikataan otsikot. Fonttikoko 14, lihavointi, alleviivaus ja sininen väri. Noin. Sitten valitaan kappaleet ilman otsikoita. Ja täältä increase indent, eli sisennä kappaleet, eli sarkain väri. Ja taas sisennä kappale täältä. Ja sitten täältä insert-välilehteltä header. Kirjoitetaan ensin nimi, sitten päivämäärä. Ja täältä page number, eli sivun numero, current position ja sivun numero 1. Noin. Ja tää on valmis.